Tervetuloa uuteen videoon, mä olen Litmasen Olli ja tämä on paljastuksia Litmasen tahtiin YouTube Edition. Ja meillä on täällä muun muassa Ronny Back, Daniel Aho, Alha, Dokke, Hurhur, Tuuli, Terja Dinser, Roope Rannisto, Mikael Sundberg, Santeri Hänninen. Pidemmittä paskapuhetta lähdetään suoraan paljastusten pariin, että päästään spekuloimaan mikä kuuluu kenellekin. Päästiin kumppanini kanssa kymppikerhoon, mutta ihan kympin suoritus se ei ollut. No niin, kärsin aika kovasta lentopelosta ja mikäpä muukaan siihen auttaisi kuin riipaista pikku känni ennen lentoon lähtöä. Jostain syystä humalaiset aivoni päättivät, että menemme lähimpään vessaan harrastamaan sitä kauneinta ja tietenkin tämä vessa oli koneen etuosassa. Kumppanini yritti usean otteeseen sanoa, että mentäisiin kaikessa hiljaisuudessa takaosan vessaan, mutta tämähän ei jostain syystä minulle käynyt. Etuosan vessaan mentiin, ja tämä tarkoitti sitä, että ainakin kaikki koneen etuosassa istuvat ihmiset näkivät meidän menevän kahden ihmisen voimin vessaan. Ulos tullessani oven takana odotteli keski-ikäinen mies vuoroaan päästä vessaan ja ihmetteli hiukan, kun vessan ovi sujahti visusti lukkoon vielä lähtöni jälkeen. Mies katsoi hölmistyneenä hetken, mutta kohta ymmärsi tilanteen ja alkoi naureskella itsekseen ja katseli perääni nauraen, kun vähän häpeissäni hipsin omalle paikalle. Myös takanamme istuva pariskunta nauroi ja kuiskutteli mennessäni istumaan, liekkö samat metkut mielessä. Huvittavaa oli myös se, että lento oli Helsingistä Rovaniemelle ja lennon kesto noin tunnin, mutta mitäpä sitä hotellille asti odottamaan. Myöhemmin tuli seurailta viestiä Instassa, että oli ollut samalla lennolla ja näytti siltä, että meillä oli hauska matka. Joo, no ei mitään. Kannattaa pitää nyt mielessä sitten kaikille kuulijoille, että jos haluaa sinne kymppikerhon, niin hoitaa ne siellä takaosassa. Mitä vittua? Oon varastanut 2 vessapaperirullaa poliisiasemalta. Mä en niinku tiedä, että mitä tästä pitäisi ajatella tästä jutusta. Tää kuulostaa niin absurdilta. Miksi sä varastat poliisiasemalta vessapaperia? 2 kappaletta nimenomaan. Niin, 2 vessapaperirullaa. Pitäähän sen kaverikin saa pyyhtyä perässä. Muistakaa kertoa sitten kommenteissa, että kuka mahdollisesti olisi minkäkin paljastuksen takana. Oltiin eksäni vanhempieni luona ja hänen vanhemmat olivat kauppareissussa. Joten päätimme, että nyt kerettäis puuhailla ja niinhän me kerettiinkin. Puuhastelun jälkeen käärin kondoomin paperiin ja laitoin sen roskakorin pohjalle. Sitten vanhemmat tuli ja mä lähdin kotiin. Seuraavana päivänä eksäni laittaa viestiä, että hänen äitinsä oli kaivannut roskista ja löytänyt tämän käärityn kondoomin sekä stringit sohvatyynyjen välistä. Hänen äitinsä päätti, että asialle pitää tehdä jotain, joten eksäni jätti minut. Joo, mitä? Siis se on niin tiennyt se äiti, että nyt alkaa tapahtua asioita. Siis vähän käy sääliksi kyllä. Mä olen pahoillani sun puolesta. Toivottavasti sä pystyt elämään onnellisesti jatkossa. Kerran kotipeleissä olin juonut skumppapullon tuntiin ja niin sanottu hissipoika alkoi kiivetä kurkusta ylös. Vessa oli varattu, joten laattasin keittiön lavuaari. Minulle ennestään tuntematon talon emäntä tuli huoneeseen ja yllätyksekseni rakeamisen sijaan hän alkoi flirttailla. Lopulta vaihdettiin puhelinnumero. Treffeille ei päädytty koskaan, kävi ilmi, että nainen oli tuttavani tyttöystävä. Juonin kaarittaessa. No mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Eikö se ole pääasia? Harrastin oraaliseksi ja jälki-istunnossa rinnakkaisluokkalaisen kanssa. Helvetin kova. Tässä samassa listassa on Hurhur ja Ronny Back. Ja tänne tulee tämmösiä juttuja. Mitä? Tää on ihan sairasta, mä oon ihan mielissä. Ostin taannoin uuden auton, jonka hain autoliikkeestä yhdessä mun ystävän kanssa. Samalla päätettiin, että mennään juhlistamaan autokauppoja illallisen merkeissä. Saavuttiin ravintolalle autolla, koska tarkoitus oli ottaa vaan lasilliset. Päädyttiin kuitenkin ryyppäämään koko ilta ja lähdettiin vielä jatkoilemaankin muualle niin, että auto jää ravintolan edustalle. Aamuyöstä saatiin sitten loistava idea ja otettiin taksi ravintolalle, jotta voidaan hakea auto takaisin kotiin. Umpikännissä noustiin auton rattiin ja ajettiin vuorotellen aamuyöstä ympäri kaupunkia. Kumpikaan ei muista tästä automatkasta juuri mitään, mutta matkahan ei tietenkään mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Siis mulla tekee mieli, mä näen Konstan liikenneturvamainoksen mun päänsä vatsa koko ajan. Varovaisuus ja ennakointivelvoitteet koskevat myös sinua. Päädyttiin kolaroimaan mun samana päivänä ostettu auto suoraan betoniseinään niin, että keula meni paskaksi. Tänäkään päivänä kukaan muu tiedä tästä eikä myöskään jääty kiinni. Henkilövahingolta säästyttiin onneksi ja olipa ainakin viimeistään muistutus itselle, ettei enää ikinä lähde auton rattiin alkoholin vaikutuksen alaisena. Vitun hyvä, tosi hyvä opetus siihen loppuun.
Mutta älkää ajako kännissä ihan oikeesti. Mä en voi säästellä kiroilusanaa tässä vaiheessa. Ihan vitun tyhmää hommaa. Tapaatte vaan ittenne ja kaikki muut siinä samaa. No se siitä synkkyystä. Ralan taas joku sanaa. Istuin kylpylän porealtaassa, kun paskaheta alkoi vaania. En kuitenkaan halunnut nousta vielä altaasta, vaan päästelin pahimpia kaasuja veteen. Tää on oululainen, tää on vittu pakko olla muuten oululainen. Tässä ei muita oululaisia kuin Konsta ja Deriä, koska oululaisista tunnetaan kakkaa altaamisesta. Ajattelin, ettei kukaan kuulisi mitään poreitten seasta. Muutama onnistuneen vierun jälkeen mukana tulikin ihan rehellistä paskaa. Painauduin heti istuimeen kiinni niin tiiviistä kuin pystyin, ettei paskaa leviäisi altaaseen. Ja voi aikuista mielestäkin naurattaa nää paskeetut näin paljon. Siinä sitten koitin pitää paskat tiiviissä paketissa ja toivoa parasta. Ihmisiä kulki altaasta pois ja takaisin, joten paikalla oli jatkuvasti ihmisiä. Lopulta en voinut muuta kuin nousta ylös ja kiiruttaa vessaan. En katsonut lähtiessä taakseni, enkä palannut enää altaille. Ihmisiä me kaikki ollaan, vireetään me kaikki te ja opitaan kantapään kautta. Mä voin miettiä ihan oikeesti, kun se on laussut sitä autota pois ja lähtenyt vaan kävelemään sitä. Älä kato taakse. Pari frendiä tuli kylään ja toisen kanssa oltiinkin juteltu vähän enemmän. Menin sitten jo tuntemani henkilön viereen nukkumaan ja siinä vähän tehtiin niitä ja näitä ja sit nukahdettiin. Keskellä yötä menin hänen ystävättären viereen pienessä hiprakassa ja sama asia toistui. Aamulla molemmat tyytyväisinä. He tietävät edelleen vain oman puolen tarinasta. Mikäs tää himollisen mahtaa? Mä en tiedä onko Mä en tiedä enää. Oli kesä ja oltiin kavereiden kanssa rannalla viettämässä iltaa. Tunnit vieri ja kello olikin jo aamuyötä, kun keksimme kaverini kanssa, että nyt näytyy päästä äkkiä käymään kotona. Matka oli pitkä ja itse en ollut ajokykyinen. Kaveri oli, mutta hänellä ei ollut mitään kulkuvälinettä, millä päästäisiin käymään kotona. Pian kuitenkin kaveri sai idean ja kävi pyytämässä hänen kaverinsa mopoa lainaan. Ajokorttiakaan hänellä ei tietenkään ollut, joten varmuuden vuoksi otti myös kaverinsa henkkarit mukaan. Näin päästiin vihdoin matkaan. Itse olin tämän äskeisen operaation aikana jatkanut juomista ja pää pyöri kuin karusellissa. Kaverini ajoi mopoa ja minä hoilotin koko matkan typeryyksiä pelkäjän paikalta, kunnes nurkan takaa ilmestyi poliisiauto. He sitten pysäyttivät meidät ja tässä vaiheessa oli niin kuitti, että syytä pysäykselle en edes muista. Kuitenkin poliisit päätyi meitä jututtamaan. Jostain kumman syystä sitten jatkoin omaa hoilotteluani ja poliisit alkoivat ihmettelemään vointiani. Tässähän sitten kävi niin, että meidät molemmat raahattiin poliisiasemalle eikä tilannetta yhtään helpottanut, että kaverilla oli toisen kaverinsa mopo sekä henkkarit. Asemalla sitten poliisit tarkastivat henkkarit ja uskomatonta mutta totta, kaverin pääsi kuin koira veräjästä väärillä papereilla ja kaverin mopollaan ja minä heräsin seuraavana päivänä betonilattialta putkasta. Oho. Mitä vittua tässä on käynyt? Tietenkin jos tässä ollaan mopo-ikäisiä, niin joo, antaako ne sitten oikeesti? En mä tiedä, kuulostaa kyllä vähän hullulta. Oltiin kerran kaverin kanssa kuvaamassa videota ja aseteltiin kameraa kolmijalalle oikeaan kohtaan. Kävelin vähän matkan päähän ja pyysin samalla, että tämä kaveri voisi tarkistaa, onko tarkinnus kunnossa, jolloin totta kai piti ottaa housut alas ja muna esille. Kaveri sai hyvän tarkennuksen ja otti varmuuden vuoksi vielä testin kuvan tilanteesta. Kun palasin kameran luokse, nauraskeltiin siinä itse kuvaa ja totta kai siinä piti myös kuvata snappia tyttöystävälle. Kun snappi oli lähetetty eteenpäin, olin kävelemässä takaisin kameraa eteen ja aloittamaan kuvaukset, jolloin kaveriin tokaisi erittäin kiireellä ja hämmästyneellä äänellä, miksi sä se sun storin laitoit? Ja itse pidin tätä vitsinä. Mä en muista, että mä olisin ikinä lähettänyt väärään osoitteeseen niinku tekstiviestejä, semmoista niinku tosi spicea. Tää on niinku pahin tilanne, mitä voisi oikeesti tapahtua. Erittäin lyhyen vakuuttelun jälkeen otin puhelimen niin nopeasti käteen kuin pystyin ja paniikissa laitoin sen lentokonetilaan, jotta kuva ei menisi läpi. Kun tarkistin tilanteen, olin tosissaan laittanut kuvan tilanteessa julkiseen storin, jossa heiluttelen jötikkää onnellisesti kameran edessä isolla virneellä. Onnekseni lentokonetila oli juuri kerennyt estää sen menemästä julkisesti. Kyseessä kuitenkin netti ja tällaiset asiat lähtevät leviämään sekunnissa, vaikka vain yksi ihminen sen näkisi, joten kerrankin hyvä tuuri. Joo, siis tuo olisi kyllä jäänyt elämään teikäläisellä aikaa pitkään, kuka tämä nyt onkaan kirjoittanut. Mutta kenet näette tekevän tämmöstä, niin laittakaa kommentteja. Mulla tulee heti mieleen hirveän monta tyyppiä tästä. Deri ja Dinser muun muassa. Pelattiin kerran jätkien kanssa pleikkaria ja meillä oli hyvät pelit menossa. Muutama tunti jo takana ja paljon naurua sekä turhautumista.
Tässä porukassa on ollut myös outona tapana se, että jos pierrettää, niin tämä koitetaan myös mikrofonin kautta saada kavereille kuuluviin. Tuli tilanne, jossa itselläni oli selvästi ilmaa vatsassa ja halusin töräyttää kaverille oikein mojovan paukun mikrofoniin. Kun yritin tätä ja pinnistin kaikin voimin, kuului vain pieni suhannus ja paskoin samalla housuun. Repesin kovaan nauruun, selitin kavereille nopeasti tilanteen ja menin vessaan. Ei vittu. Siis miten? Mitä? Ihanaa, että selitti kavereille eikä tilanteen ja sit meni vessaan. Niin jo, mutta kertoo luottamuksesta hirveästi sille, että sori jätkä tämä nyt paskoja housuun, ottakaa ihan hetki, mä makkaan tässä maassa. Siinä oli tällä kertaa kaikki meidän paljastukset. Kiitoksia kun katsoit videon, tykkää videosta, me nähdään jälleen ensi kerralla, koska silloin näette valtavan Kiitos.